Terveys vaan täältä Oulun kasarmilta ja tervetuloa uuden videon pariin. Aiheena on mun ensimmäinen päivä 40-vuotiaana. Ja en oo mikään sotahullu tuun kasarmille viettää aikaa, vaan hain veljen täältä mennään isoäitiä kattelemaan. Mutta sen verran kerron, että täällä historiaa itsellekin, että tässä Popjats-opisto on ollut tässä tämä rakennus, missä on tuo Classic Kymi nyt. Niin siellä tuli käytyä soittotunneilla vuosikausia. Joku 3 vuotta. Pianoa, sähkökitaraa, bänditunteja, teoriaa. Mutta nyt on muuttunut kuntosaliksi ja mikähän muutu on nyt. Täällä on vanhoja kasarmin rakennuksia, niin uusio käytössä. Mikähän tämäkin on? Ja uusi rakennus täällä. On joko koulu. Eikö Luovi ammattiopisto? Joo. Tänään hienoja nuo vanhat puutalot. Ja meidänkin firma on kunnostanut näistä ainakin yhden ison kasarmiklubi rakennuksen, muistaakseni se oli se kasarmiklubi. Pitää kysyä isältä, että miten se oli. Ja täällä on asuinalue nykyään, että täällä ei ole enää kasarmia Oulussa ollenkaan. Mutta varmaan joku teistä katsojista on käynyt täällä inti-aikoina. Joo. Mä haen tuo pikkuveljen kyytiin ja lähtää Haukipurasta päin. Pidin tosiaan eilen extempore 40-vuotislive, että livenä niinkö täytin 40 vuotta siinä, niin sen takia naama ehkä vähän tämmönen turpea nyt, mutta sellaista elämää. Oli hauska. Ja mikä tärkeintä muistaa transportereissa, niin pitää öljyä lisätä, niin eikä siinä ei ole paljon jäljellä. Ton verran. Ihan liian vähän vissiin. Laitetaanpa sen kunnolla nyt sitten. Tämmönen 10 V40, niin ei muuta kuin lisää. Puolikas kanisteri meni sitä öljyä sinne. Puolikas tommonen poteli meni sinne. Ois mennyt koko poteli. Pitää katsoa, että tasaantuu se. Moottori hyrrää vähän aikaa. Niin. Joo. Nää on nättejä taloja kyllä. Hienot muraalit seinällä myös. Joo, käydään vähän ajelemassa, että sä Haukiputtaan ydinkeskustassa. Tää on perinteinen suomalainen kylä, että tyhjentyvä, kuoleva keskusta. Oikealla hautuusmaat ja kiinalainen. Tuossa oikealla kävin pikkupoikana puheterapeutissa, kun kukaan muu kuin mun kaksosveli ei ymmärtänyt mun puhetta. Niin vanhemmat laittoi puheterapeutti. Toivottavasti mun puhe on nykyään vähän selkeämpää. Ainakin muutama teistä katsojista on ymmärtänyt mun läpinöitä. Tää on muuttunut viime kerrasta kun kävin täällä, niin on 6 vuotta, niin kaikki muuttuu. Niin tullut liikku tohon keskustaan. Musavintti on edelleen siellä. Tuo vissi on ollut aika pitkään tuo paikka. Ja Damla taas on tuttu. Tuo on ollut iät ajat, monta vuotta tossa. Oho, nyt mä unohdin kääntyä, niin mä pitää näyttää tuo legendaarisen Haukiputtaan kirkon sitten. Se on kuitenkin aika hieno rakennus. Ihan saman näköinen tuo tapulirakennus kuin Kiimingin kirkko, eri väriin. Kävinkin tuolla hautajaisissa tammikuun alussa, papa hautajaista. Mutta tuota ei ole vielä ikinä poltettu, tuota kirkkoa. Hyvä homma.
No tuo vuosi mainittu Step in Grilli, niin tuo on legendaarinen. Siellä kannattaa käydä. Tai eipä täällä nyt tämän kummosempaa, että on esiteltävä haukipuuta-ala, mutta Kalevan mukaan niin tämä on ollut Oulun suosituin asualue muuttaa. Onko se niin viime vuonna tai tänä vuonna? Että on tää sille elinvoimainen paikka ja täällä lähettyvillä mäkin on kasvanut lapsuuteni Kellon Kiviniemessä. 40-vuotispäivän ilta lähenee jo 6, eli 10 yli 6 kello tässä. Näytän teille tämä eri paikka Oulusta, eli tuolla on Tietomaa, se on Rempasa ja tiedekeskus Tietomaa. En tiedä milloin se valmistuu tuo Remppa, mutta on niitä Oulun taidemuseon paikkeille. Tää on ihan hyvää seutua, kun tuossa on Ainolan puistot siellä vieressä. Eikä tän nimi on Ainolan puisto. Täällä on muuttunut kevääksi tämä talvi nyt. Mä tuli jotenkin Tampereen mieleen tästä. Nämä rakennukset tuossa joen vieressä ja tää on hyvää seutua tämä. Nää on jotain porvaritaloja tää. Ainakin lukioaikana oli porvaritaloja nämä. Jaa, siellä opiskelijoita. Kato, mäkin oon opiskelija, mutta mulla ei jotain haalareita ole. Kyllä pitäisi ostaa. Pitää mä niillä siellä Filippiinillä teen on haalarilla toisella. Mutta täällä on tullut rymyttyä nuorena kyllä. Nuorena opiskelijana täällä tässä puistossa. Täällä on paljon tapahtumia aina. Ja vappuhan tää lähestyy. Tää on komia seutua. Mikähän tapahtuma tänään? Tänään lauantai kuitenkin 29.3. Kaipa tällä kun opiskelijatapahtumaa on. Ja jotain kivaa tää Ainola puisto, kun täällä on näitä pikkupuroja. Tai jokia. Tai eipä mä tuolla sen syvemmin nyt mene. Tää on niin kiireistä aikaa tämä huhtikuu muutenkin. Tuleva huhtikuu nyt, että kouluhommat, 3 kurssia. Pitää tehdä Java-ohjelmointi, pilvipalvelut ja web-sovellukset. Ja sitten sen lisäksi käydään vielä töissä pikkusen keräämässä kassaa ja sitten ehkä firmallekin rakentaa web-sivuja ja autokoulu, moottoripyöräkurssi siis tässä kuukauden aikana ja oli tässä vielä jotakin muuta älyttömästi tekemistä. Mutta tänään on synttäripäivä, niin lähdetään katsomaan mitä tuolla keskustellaan. Jospa sä kävis vaikka syömässä jos. Joo, menin tohon Snooker Timeen. Tapasin tämmösen vanhan tutun Mikon sielläkaan, semmonen yleisnero joka asiassa. Ja oli niin hedelmällisiä keskusteluja, että neuvoi näissä joka asiassa, mitä vaan tuo pöytään, niin hänellä on vastaus se todella luova semmonen. Se löytyy taitoa. Niin autoja tänään Ouluun. Mä menen vailla Uberilla, taksilla tai millä vaan tonne kämpille Kiiminkin ja video varmaan jatkuu sitten. Siis tämä mun hyvä kaveri Mikko, niin se ei edes juo alkoholia. Minä vain vein tänään. Mutta kuitenkin jatkan iltaa, koska tämä on 40-ilta, niin menen tänne katsomaan ja no, antakaa anteeksi tämä pieni jurisuuteni, mutta joo, tämmöstä. Täällä on kambodsalaisia laulajia. Niin semmonen meininki. COVID-19 bar. Niistä.
Tiukka etukeno jo. No moro vaan, mä voisin semmoisen puheenosion pitää tässä välissä, että jos olette yrittänyt ottaa mun WhatsAppiin yhteyttä ja me en ole vastannut, niin se on siitä, kun mun kännykkä on kadonnut. Tai se on itse asiassa varastettu. Mutta jos me saa sitä takas 2 viikon kuluessa, niin mä teen siitä erillisen videon ja sitten sanon, kuka se otti tai varasti multa. Mutta en mä vielä tee, että jos mä vaikka saan sen takaisin ihan ystävällisesti. Sen kännykän. Mutta meni se Filippiinien SIM-kortti siinä mukana, niin sen takia siinä on mun WhatsApp ollut, niin siitä johtuen ei ole sitä nyt ollut päällä sitä vanhaa WhatsAppia, mutta mä niin päivitin uuden numeron siihen, että tämä uuden Suomi-numero, että sen pitäisi toimia se WhatsAppi, tai ainakin mun ryhmät toimii siinä, mutta jos sieltä suunnasta niin minun ottaa yhteyttä, niin ei ehkä toimi. En tiedä, miten se varmasti toimii. Mutta sellaista. Ja sitten voisi vähän päivittää, mitä et sä ollut kaikkea saanut touhuttua ja hirveitä kiireitä. En ole jättänyt asioita viime tinkaan, mutta kyllä ne monesti jotenkin menevät sinne suuntaan. Eli tässä niin huhtikuun nyt menossa. Ja mun suunnitelma saa olla siellä viimeistään niin toukokuun 15. päivä tuolla Filippiineillä. Tai siinä hujakoilla, ehkä viikko sen jälkeen. Koska tässä autokoulussa alkaa, no moottoripyöräajot alkaa toukokuun eka viikko. Ehkä toka viikolla niin 5 ajotuntia pitäisi saada siinä tehtyä ja ajokoe. Niin mä ajattelin, että mä sijoitan 2 viikkoa aikaa siihen hommaan. Niin sen takia se viivästyy myös tämä ja sitten tämä leikkausaika. Ei ole vieläkään mitenkään edistynyt tämä homma, että se on vissiin osa tää Suomen kuristamista nykyään, että en tiedä, onko se aikaisemmin saatu sitten nopeammin nuo niin leikkausjonon hommat, että kun en pystynyt menemään siihen magneettikuvauslaitteeseen. Aikaisemmin olen pystynyt, mutta nyt jotenkin ahistaa liikaa. Niin. Ja sitten kysyin, että jos nukutuksessa pääsee, niin se on sitten niin Oussin kautta, niin siinä sitten jonossa ollaan ottamassa. Niin varmaan teen silleen, että ne sitten laittaa niin eri metodeilla, tutkii sen alueen ja sitten leikkaavat sitten niin ilmastomagneettikuvaa. Että niin mä varmaan teen, ja sitten jos pitää uusinta leikkaus joskus tehdä vaikka vuoden päästä, niin sitten mä vaan tuun Suomeen ja tehdään se uusinta sitten. Tai jossain saakelin Turkissa, en mä kyllä Turkki ehkä viittiminen leikkaukseen, mutta siellä niitä halvalla saa kaikenlaista. Taimaassa myös. Ja koulukurssit, koulu on koko ajan päällä. Se on täyspäiväistä opiskelua, mutta en mä siihen 8 tuntia päivässä kyllä käytä, että joku 2 tuntia menee päivässä itsellä siihen kouluun, ehkä 3 tuntia. Ja 3 kurssia tässä just liittyy siihen asiaan, mikä mulla on päällekkäin tässä Founders Cornerilla, se semmonen startup-kurssi Oulun ammattikorkeasta, niin, tai Business Oulusta, niin pilvipalveluiden perusteita. Koska jos mä laitan yrityksen pystyyn, mikä idea mulla nyt on sillä startupissa, niin mä tarvin pilviservereitä ja tämmöisiä, mihin asiakkaan tietoja laitetaan. Niin mä just opiskelen sitä sitten yhtä aikaa niin koulussa oikealla kurssilla. Ja just web-sovellusten tekemistä. Web-sovelluksen perusteet kurssi on se toinen kurssi. Eli web-sivujen tekoa ja sitä backendia ja frontendia siihen ja sitten Java-ohjelmointia vielä siihen sivuun. Että ei niin liian kevyeksi sitten mene tää homma. Että saa vähän aivopähkinöitäkin. Ja kaikki pitää tehdä tässä tämän huhtikuun aikana. Ja lisäksi vielä se koodikornerin, mikä on tämmönen startup liittyvä semmonen joka torstai aamulla kokoonnuttaa ja tehdään Ruby-kielellä. Ruby on Railsillä semmoista kauppaa tonne verkkoon ja semmoisella niin sanotulla helpommalla kielellä se Ruby. Sitä Railsista, niin mutta ei sekään nyt niin yksinkertainen kyllä todellakaan ole. Että kaikki liittyy niin siihen, että mä saisin yrityksen, semmoisen internetyrityksen pystyyn, joka ei ole niin paikkasidonnainen liikaa. Että mä voisin vaikka olla siellä Dumakedessä ja sitten se mun sovellus
on käytössä niin ihmisillä ympäri Filippiinejä ja Suomessakin, tai sitten vaikka siellä Koreassa voitaisiin täällä saada, mutta kun mulla on semmoinen uusi idea, mä et saa hetken päästä avata, mikä mun uusi idea on. Että voit sanoa, että onko se teidän mielestä ihan niin validi, semmoinen hyvä startup-idea. Ja mä tässä niin voin avata sen idean, koska sen aikaansaaminen, sen tekeminen käytännössä vie niin saakelisti aikaa ja tämmöistä työtunteja, niin en mä usko, että kukaan lähtee tätä kopioimaan niin semmoisenaan. Mutta, ja lisäksi vielä meidän perheyrityksille uudet web-sivut otetaan mun vastuulle ja mä alan niitä hoitaa, niitä kaikki web-hommat siihen ja että saa vähän lisää tekemistä sinne firman puolelle ja lisäksi, tämä on varmaan mun elämän kiireisin jonkun ylioppilaskevääseen verrattuna niin 20 vuotta sitten, niin vielä tämä vaihtohommat, että siihenkin liittyy kaikkia paperitöitä, lääkärin tarkastusta ja kaikenlaista varsinkin apurahahakemuksia. Että siellä sitä mukavampi olla siellä Koreassa, että ei ainakaan sitä, mikä siellä on wongi käytössä, että ei ainakaan siitä kiinni siellä oleskelusta. Niin ne hommat, se alkaa syyskuussa sitten, että elokuun puolessa välissä pitää mennä sinne Koreaan, sinne Souliin, sinne koululle jo kattelemaan, hengailemaan ja kattelemaan asuntoa ja niin edespäin seuraavaksi 3,5 kuukaudeksi. Tai 4 kuukautta se on. Joulukuun puolen väliin ja sitten takaisin Filippiinille sieltä. Ja niin, kaikki nämä hommat ja sitten että vie liian jampatusta tämä, että tee, että tudu, niin aamulla tietenkin nämä tuliaislistat täältä, että jos tarvitte DNA prepaidia täältä, voi edes seuraa ja sanoa, että mun pitäisi tuoda DNA prepaidia sinne läjää sinne Filippiineille, niin mä nyt tuon niitä joku ainakin 5 kappaletta tai 10 kappaletta, ja mä aktivoin täällä sitten omalla puhelimellani, niin jos haluatte, niin mä voin sitten tuoda tietenkin pientä maksua vastaan, että siitä vaivasta. Tai jos tarvitte jonkun muun prepaidin, niin mä voin tuoda senkin kyllä. Että siellä Keski-Visayassa ja Manilassa tulee ainakin pyörittyä seuraavan reissun aikana elokuuhun asti. No, me ei siitä listasta se enempää, kun mun täytyy lähteä tuonne kauppaan ennen kuin tulee kello 9, niin mä kerron sen startup-idean tähän jälkeen. Että mä kerron tuolla automatkalla, kun mä matkustan tuonne Oulun päin tapaamaan kaveria, yhtä Mikkoa. Eri Mikko, mikä mainitsin tuossa alkuvideolla. Okei, ciao, hetkeksi. Jaa, tää on Valkea on jo suljettu tältä päivältä, mutta käyn ennen kuin me eikä syömään jonnekin, niin apteekin kautta. Täällä on muuten älytön myrskytuuli, että hyvä, että pittiin tuosta ovesta kiinni, kun aukasi. Että tämmönen ihme kevätmyrsky. Tästä kätevä hakea pizzaa tässä Tuirelta, kun tässä on autokaistat, niin en mä jää tänne loisimaan tänne kaupunkiin, että hain tuosta alla Bella Lunasta pizza ja katselen, että minkälainen se on. Enpä käynyt tosakaan ennen. Eikä se selviä, että minkälainen se on. Italialaiset värit kuitenkin. Enpä tällaista tuulta kokenut kyllä pitkään aikaa. Mä muistan, en mä hurrikaanissakaan silleen ollut Filippiinillä, että hyvä, että ove saa kiinni. Joo, pizza mukaan ja ei muuta kuin kämpille, kun ei tässä oikeastaan ei ole mitään paikkaa läppärille, että voisi olla hommissa niin vähän aikaa, pari tuntia vaikka täällä Oulussa keskustassa, mutta kun baarit on auki vaan, niin parempi mennä sinne kämpille sitten. Katsotaan, jos siellä keksii vielä tarinaa. No, mä haluaisin tässä avata vähän sitä, mikä mulla on ollut näitä ideoita, että minkälaista mobiili-internet-bisnestä sitä voisi laittaa, niin ensimmäisen idean mä sain siitä, kun mä lukin, että Intti-jätkillä on semmonen uusi appi, missä on alennuksia. Ja sitten mä mietin, että kelle muulle ryhmälle tekee sellaista, mutta eipä nyt tuu sille erityisesti mieleen siihen hommaan.
Ja sitten mä oon miettinyt sitä kahvin maahantuontia, suklaan maahantuontia. No siihen kestää niin kauan ennen kuin saa pyörimään, niin sitä voi tehdä, mutta se on niin nopea se homma, niin mua vähän se keduttaa siinä ideassa. Niin sitten mä oon tullut mieleen, että kaikki nämä Woltit ja Uberit ja Airbnbit, miten ne toimii, niin mitä niissä ei oo. Niin esimerkiksi niissä ei oo tämmöstä huutokauppa-ominaisuutta tai erikoistarjoushommaa. Paitsi Uberissä on sille hiljaisena aikoina vähän halvemmat hinnat ja ruuhka-aikoina vähän kalliimmat. Mutta mitä mä oon miettinyt, niin mä yhdistän sijainnin, puhelinäpin ja sitten huutokaupat ja tarjoukset ja paikallisuuden. Eli olisi semmonen puhelinäppi vaikkapa, että sä istut jossain Makatissa Purko Streetillä tai vaikka Sebuso Mango Avenuella tai vaikka Oulun keskustassa. Ja sit sä vaan katot siitä, että mulla on 50 taskussa, että mä voisin tuhlata ravintolaan tänään. Niin laittakaa mulle tarjouksia. Että semmonen, vaikka sillä maksimi rahamäärällä, että mitkä ravintolat ottaa parhaat diilit sulle niin siihen kännykkään. Tai sitten, että voisi yhdistää vaikka kyydiä ja ateriaa. Että mä juhlin synttäreitä, nyt on lauantai, mä tarvin kyydin vaikka Kaketsulta kaupunkiin ja siellä aterian ja kyydin takas. Niin sitten siinä voisi yhdistää nämä taksit ja sitten ruuat se samaan ostotapahtumaan. Tämä vasta sopii jotenkin, että tietty aikarajainen kyyti, että siinä ne ajat, että pitää asiakkaasti olla siihen aikaan kyydissä, mutta se joutuu maksaa kuitenkin se taksi. Mutta semmoinen idea, että se maksetaan siinä appissa sitten ja sitten mä ottaisin siinä joku prosentin tai jotain transaktiosta sitten, että siitä se voitto tulisi. Niinkö tommosia ideoita vaikka, että oot jossain Sebusa Mango Avenuella ja sitten laitat sinne, että nyt tällä hetkellä niin katsot vaikka, että missä on halvin Salmikoil Pilseni. Että kun ravintolassa on hiljasta, ne laittaa silleen, että hei, meillä on 55 pesoa seuraavan tunnin tai 2 tuntia Salmikoil Pilsen. Niin ne voi laittaa suoraan sun kännykkäisen tarjouksen siitä vierestä. Ja monesti sä tiedät, että jossakin kulman takana joku rafla vaikka, että pizzatarjous. Niin sitten ne voit vaan hakea kännykällä, että missä on ruokaa nyt, mä oon nälkänen. Niin, että missä on paras tarjous. Tai sitten, että laitetta mulla on 500 pesoa, niin mistä saa eniten vielä sille pesolla. Tämmönen huutokauppa-idea. Vaikka tällaisia näin on. Pitää vaan kehittää tuo idea vähän ja sitten mulla on jo idea siihen appiin, mitä se näyttää, mutta kaikki muuttuu ja kehittyy. Mietitään koko ajan kovasti. Unissaankin mietin näitä asioita. Juu, takana tällä kämpillä nyt, että ajattelin, että eikä et sä nyt oo järkeä jättänyt Oulun palloille, kun se ei voi ole kaljaako autolla. Sitten mä oon tehdä tätä projektia, kaikkea täällä, läksyjä ja niin edespäin. Mutta pizza on ihan hyvän näköinen tämmönen mukaan italialainen, mutta ei sillä yhtään italialaista työntekijää ollut siellä baarissa, eikä siinä pizzeriassa, niin joo, mä otin. Ja sitten täällä kotona voi ottaa myös muutaman oluen alle, niin sekin auttaa. Että tässä pikkuhiljaa saa jo tuo appin prototyyppi, että se puolen väliin, mutta näyttäisi jossain vaiheessa. Niin, tässä aikaisemmin videolla mä lauloin karaokea tai filmasin ainakin karaokea siellä COVID-19 baarissa. Täällä sen niminen baari täällä Oulussa. Synttäripäivänä silloin. Samana iltana se venähti synttäripäivän ilta, niin kävi sitten se mikä se nimi on? No, useammassakin paikassa ennen taksia kotia. Mutta tämä helvetti, mikä sen nimi on nyt tämä? Niin, ravintola Sarkasa. Niin siellä sitten istui semmonen kaunis nainen siinä baaritiskillä. Jutteli hänelle. Niin sitten oli vähän semmoista
vahvat luut ja isot kädet, niin mä sitten, että mä teikäläisenhän aikaisemmin, että ladyboy, että transgenderi. Että moro vaan, että Tommi Kippistä. Niin se häkeltyi se nainen siinä sitten. Se, että onko mä tosissaan, sitten mä, että no kyllä mä luulen, että näytät sille, tai oot semmonen varmaan. Mutta ihan tsempit vaan. Siis oli mä 80% varma kyllä, että on. Ja sitten varsinkin, no siinä oli jotain muitakin ihmisiä, oli jo myöhäinen ilta silloin, niin moni yritti sitä muijaa siinä ja itse istui siinä vieressä, tai sitä suomalaista ladyboyta, mutta ja sitten se vielä alkoi niinku murisee siinä, että muru, niinku mun korvaa, että muille, että hello, ja sitten mulle muru. Sitten mä, että voi hemmetti. Eka kerta, kun suomalainen ladyboy niin tulee. Oon mä nyt aikaisemmin nähnyt, mutta sitten loppujen lopuksi niin mä katsoin vähän tarkemmin, että ei se oo. Se oli ihan oikea nainen, mutta se alkoi niinku, veti sen läpää niinku toiselle levelille, että se alkoi esittää mulle se ladyboyta. Mutta joo. Mä olin niin Aasiapäissä sen COVID-19 pari jälkeen, kun siellä oli kambodjalaisia ja sitten vai oliko ne Myanmarista, mutta jommasta kummasta. Ja sitten laulettiin Anakin, Freddie Aguilarin Anakki ja se baariomistajan kanssa, joka on Manilasta kotoisin. Mutta niin nyt kun mä oon täällä vielä semmoista 6 viikkoa, varmaan ainakin, niin jos joku teistä tarvii sinne Filippiinille jotakin täältä, niin mä voin kyllä hankkia, ellei se ole hirveä vaiva sitten, että jotakin kevyyttä ja pientä, vaikka joku kortti tai jotain tämmöistä papereita, niin voin tuoda kyllä sinne Manilaan ja Sepu-alueelle ja Dumaguetteen. Ja siellä lähettää sitten maassa sitten myös. Että ottakaa vaan yhteyttä, että jos haluatte vaikka käydä kahvilla tai kaljalla siellä sitten Filippiineillä, niin mä voin tuoda myös tämä asian siinä samalla. Niin kuin tämä Pärre toi mulle tuolta ihan Oulusta asti, niin toi viimeksi pankkikorttia ja ajokorttia ja tämmöistä, niin kiitoksia edelleen Pärrelle siinä, toi Palavanille asti Oulusta. Niin se on, pidetään yhteyttä ja sitten ottakaa minun yhteyttä, jos haluatte käydä kahvilla tai kaljalla. Ilman tuotakin Filippiineillä joskus tuossa kesä, heinä, elokuun aikana. Tai ei itse pidemmittä puheitta, että kiitos katselusta ja moikka!